Joo, iltaa. Eli nyt se olisi kohta aika. Aika on kohta alkaa ohjelma. Muutaman minuutin päästä tossa. Alkaa ohjelma. Kello on sen verran, että se alkaa kohta. Muutaman minuutin päästä alkaa tossa ja ohjelma alkaa kohta, niin mennään tänne päin katsomaan. Nyt meillä olisi testiä nopeasti tästä. Testataas nopeasti tässä nyt se ohjelma. Ohjelmat alkaa, niin testaillaan nopeasti. Meillä on nyt testissä näitä. Mä en ole näitä aikaisemmin syönyt ja vaikka kello on yli 6, niin kohta 9, niin mä en ole pitkän aikaa näitä testannut. Nyt voidaan testata sitten tällaisia pitkästä aikaa testaillaan. Nämä on tällaisia tietynlaisia sipsejä, eli nämä on tällaisia sydänmuotoisia sipsejä. Mitään dippiä mä en tähän ottanut. Eli tässä on käytetty kasviöljyä ja tämmösiä, että erittäin tosi voimakas maku, tai sellainen hyvä maku, mitä mä nyt sanoisin, tässä ei oikein tässä kerrotaan, että pakataan pussia näin, niin kyllä mä sanoisin tämmösille, mitähän mä nyt ensi vaikutelma on semmonen tosi hyvä. Ei ole semmonen tietyn sipsimäinen, kyllä mä sanon näille. Kyllä nää 4/5 saa. Joo. Maistakaa ihmeessä tällaisia Snack and Night Creams. Ei mulla sen kummempaa, mä pistän niin. Maistakaa ihmeessä tällaisia, niin annetaan näille sitten 4/5. Kannattaa ihmeessä hommata ja maistaa. Ne on sellainen tosi hyvänlaatuinen maku. Tässä on maissijauho, vehnäjauho, perunajauho, sokerisuola, kasvikuitu, kasviöljy. Valkosipuli tulee sieltä hyvin esille. Ja oli nää semmosia ostamisen arvoisia, mutta aika tyyri hintaisia, että maistakaa ihmeessä. Tosi. Nää on sellaisia, mitä mä oon aikaisemminkin sellaisia tiettyjä renkaita syönyt, tai semmosia, oliko ne niinku risuaita merkkisiä, vai mitä hittoa oli, mitä mä oon sen tyyliseni. Ei muuta kuin hyvää dokumentti-iltaa ja näihin kuvia tunnelmin täältä tähän.